Dodi, tänään meillä on meidän kokkikulman ensimmäinen osa. Mä oon Ville Kokkonen. Mä oon Ville, ja tää on meidän kokkikulman ensimmäinen osa. Tänään mä ajattelin valmistaa tällaisen systeemiin, kun naudan sisäpaistista tehdään pihvejä ja sit ranskalaista niiden kanssa ja sitten joku snadikastike. Voisi olla paikallaan. Mut ensinnäkin nyt tää homma etenee silleen, että laitetaan paisti paloiksi tälleen kivasti. Lihaveitsellä, fileroisveitsellä menee hyvin paloiksi. Tehdään pihvejä koko mötikästä. Tässä on about 800 grammaa sisäpaistia, josta tulee kivoja pihvejä, kun leikkailee. Tällä viisiin. Jostain on vähän paksumpia ja jostain vähän pienempiä, mutta mä leikkailen nyt nää pihvit tässä minimeen ja sit palaillaan kohta asiaan, kun päästään nujimaan niitä. Sitten meillä on pihvit on nytten pinossa, eli tässä nyt aika paljon pihveitä, tästä jää varmaan aika paljon ja itse asiassa ihan varastoon asti, ettei kaikki mene tällä kerralla. Sitten kun nämä on aika paksuja nämä pihvit, ja on vähän hassun muotoiset, on vaikea leikkaa kunnon muotoisia paloja tuosta lihasta, niin sitten lihanuija on hyvä keksintö, jolla saa pihvit. Aika mukavasti läjään, kuten näkyy. Todella tehokkaasti. Mä nyt nuijin nää pihvit tässä kasaan ja sitten kun päästään tohon itse kokkaus- ja maustumisvaiheeseen, niin sit palataan takas asialle. Joo, no sit ollaan sellaiseen vaiheeseen, jossa aletaan maustamaan pihvejä. Ja siis sehän on itse asiassa ihan niinku, että miten oman maun mukaan tykkää. Itse asiassa mä niinku laitan yleensä näitten päällä vähän sitruunapippuria. Siitä on jännä pikantti maku näihin pihveihin. Sitten kannattaa, mulla on aika paljon näitä pihvejä tässä, niin kaikkialle tulee maustetta. Ja sitten mä kans yleensä laitetaan valkosipulia. Saa suoraan tästä myllystä. Näppärästi. Sitten tulee kans hyvä sellainen makulisä. Näitä ei välttämättä tarvitse laittaa kummallisesti puolelle, koska myös paistumisen aikana voi lisää noita. Sitten ne imeytyy kans paremmin. Ja tossa vähän aikaa antaa leipäillä ja näin poispäin. Niin sitten lisukkeeksi mä olin kaavailu ihan perus ranskalaisia pakasteesta. Raflaa hyvin tollaseen. Raflaa hyvin pihvin kanssa, varsinkin jos nää on tarpeeksi mureita. Laitetaan tonne 220 uunia. Ja sitten tuolla pehmisti pilloa. Ja uuni voi alkaa sitten lämmetä. Lihojahan pitää alkaa lämmetä, ottaa tunti ennen paistamista.
kuumalle pannulle. Ja paistaa lihoja, niin pannun tulisi olla todella kuuma, kun ne laittaa siihen. Se sulkee lihan nämä lihan solut tässä, ja se pitää lihasnesteen siellä sisällä, ja näillä niistä tulee maukkaampia sekä tosiaan murempia pihvejä, nyt on kivempi syödä. Eikä tässä nyt menee hetki, kun uuni ja lihat vähän lämpenee. Jos mä vielä mietin, että jos mä väännän jonkun kastikkeen tohon, niin sit se on pian. Palaillaan kohta, kun päästään paistaa lihoja. Ja päästään noin uuniin.